Ennen kuin tää video alkaa, niin laita kanava tilaukseen, koska 85% teistä ei oo tilannut kanavaa. Ja jätä samalla tykkäys, jos oot ihana ihminen. Koitetaan saada tälle videolle 530 likeä. Tosiaan mä heräsin ihan hetki sitten ja mä en oo tehnyt vielä tänään mun aamukardiota, mikä mulla siviilissä yleensä on ollut. Semmonen hyvä tapa aina aloittaa aamu, varsinkin dietillä. Eli tyhjään vatsaan vedetään aamulla EAA:ta noin 15 grammaa ja lasillinen, tässä tapauksessa shakerillinen, kylmää vettä. Eli tehdään niin kuin fasted cardio. Mä oon tykännyt sitä tyylistä tosi paljon, koska mulla on muutenkin aamuisin yleensä, mä en oo kovin hyvä syömään aamuisin, tai mulla ei niin kuin aamulla oo semmonen tarve, että mä haluaisin syödä. Mulla ei oo nälkä, kun mä herään. Mä mieluummin paastoon ja meen tämmöisellä yksinkertaisella pienellä proteiinilla. Sitten kun mä oon tullut mun aamulenkiltä ja mä oon tehnyt tarpeelliset hommat tässä kotona, niin mä vasta sen jälkeen syön aamupalaa. Niin mulla ei tule sitten päivän mittaan myöhemmin nälkä, koska niin, mä saan syödä paljon isommalla tahdilla silloin. Joten sekin on ollut yksi asia, mitä mä oon tykännyt tässä fasted cardiossa, että mun ruuat vaan siirtyy yksinkertaisesti muutaman tunnin eteenpäin. Vaikka eipä tässä nyt varmaan mene, kun mä varmaan syön aamupalan tunnin päästä. Vielä ennen kuin mä lähden kävelylle, niin mä näytän yhden tosi hyvän kikkakolmosen. Jos sulla on tää OBH Nordican Versatile riisinkeitin, niin porridge eli puuro, 20 minuuttia, laitetaan puuro valmistumaan. Se tulee tässä nimittäin ihan älyttömän hyvän makusta verrattuna vaikka kaurapuuroon mikrossa. Jos verrataan vaikka kaurapuuroon mikrossa versus että tekee tuossa riisinkeittimessä, niin tulee oikeasti tosi paljon parempaa tuosta riisinkeittimestä. Tulee semmoista kuohkeeta ja muhkeeta sitä puurosta ja sitä me halutaan. Kävin tosiaan Protersilla tässä Hallituskadulla Tampereen keskustassa. Se on mun luottoparturi, ei oo yhteistyö, vois olla. Voisin ottaa, eli Proters, jos näette, niin mä voin tehdä teidän kanssa yhteistyötä. Mä voin näyttää useamminkin näin niinku cleaniltä ja freesiltä ja käydä parturissa useammin. Et hit me up. Bruh. Turvavyö laitetaan kiinni. Lähdetään seuraavaksi päivän seuraavaan kohteeseen, mikä tulee olemaan erittäin mielenkiintoista. Nimittäin aikuisten ja varsinkin aikuisten miesten karkkikauppaa, lelukauppaa, miten se tää ikinä haluaa sanoa, verkkokauppa.comiin. Saa nähdä, että lähteekö mulla sieltä jotain mukaan. Eli mä kävin ostamassa uuden tietokoneen, uuden läppärin, uuden MacBookin. Tää on siis uusin MacBook, mitä on, ja siitä se Pro-malli. Ja mä oon erittäin innoissani tästä, koska nyt mulla ei ole mitään tekosyytä enää niin kuin olla laiska minkään YouTuben tai ylipäätään sosiaalisen median tai tulevaisuuden suunnitelmien ja ehkä just valmennuksen osalta, koska meikäläisen hommaan niin pitäisi olla nyt niin kuin aika parhaat vehkeet, joten mä tykkään nyt työskennellä paljon enemmän ja se tulee olemaan helpompaa. Ja tämmösten asioiden kanssa, kun oikeesti menee ja panostaa tosi paljon ja joo, maksaa myös paljon, mutta mä uskon, että se tulee maksaa mulle takas ja mä aion tehdä sen verran hommia, että tää tulee olemaan niin kuin mulle hyvä sijoitus. Tää tulee olemaan ennen kaikkea sijoitus, eikä tää niin kuin sen takia tunnu mulla oikeastaan missään ostaa tämmönen. Mä just mietin sitä, että mulla oli muutama kaveri jollain festareilla ja tälleen, se niillä meni 1800 euroa ihan vaan siihen niin kuin periaatteessa ryyppäämiseen ja tommoseen. Niin mä jätän yleensä tommoset välistä, mä arvoin käy missään baarissa tai ylipäätään mä en ole ikinä ollut millään festarilla tai tommosilla. Niin mä mieluummin käytän mun rahani sitten oikeesti semmoiseen asiaan, mikä vie mua eteenpäin. Enkä niin kuin tuhlaa rahoja mihinkään alkoholiin tai tommoseen. Koska ne ei vie mua eteenpäin millään tavalla, vaan ne oikeastaan vaan niin kuin hidastaa mun etenemistä. Ja mä en sano tätä, että niin kuin
ei kannata juhlia. Totta kai elämästä ennen kaikkea kuuluu nauttia. Mutta mä saan sitä nautintoa itse eri asioista. Mun ei tarvi mennä vetää päätä täyteen alkoholi tonne, vaan mä saan enemmän iloa siitä, kun mä näen itse onnistuvani tekemässä sitä juttua, mistä mä oikeesti tykkään. Eli just kaikki tämmönen somehommat, salijutut, ihan kaikki. Mä rakastan sitä. Mä rakastan reenaamista. Mä rakastan tehdä niin kun tätä hommaa, mitä mä just nyt teen. Niin mä haluan panostaa silloin siihen ja ei silloin mun mielestä kannata miettiä sitä, että okei, joku maksaa nyt jonkin verran, vaan tehkää oikeesti sitä, mitä te haluatte. Tehkää oikeesti semmosia asioita, mistä te nautitte. Ja mä oikeesti haluaisin, että te ihmiset, niinku kaikki muutkin, löytäis semmosen oman juttunsa. Mua ei niinku kiinnosta, onko se vaikka shakin pelaaminen tai postikorttien kerääminen. Kunhan te teette oikeesti omaa juttua, niin sillä ei ole mitään väliä. Ja joo, jonkun juttu voi olla se, että ne käy päivästä toiseen paskaduunissa, josta ne ei tykkää ja viikonloppuna vetää pään täyteen. Mutta haluatteko te oikeesti, haluuko ihmiset oikeesti sitä, että se teidän elämä on loppujen lopuksi sitä, että te elätte vaan niin kuin viikonloppua varten? Vai haluatteko te muokata teidän elämää siihen suuntaan, että te pääsette oikeesti toteuttamaan itteenne ja tekemään niitä asioita, mistä te oikeesti välitätte? Joskus mulloinkin kuin vaan silloin viikonloppuna, kun te käytte vetämään teidän päätä täyteen siellä baarissa ja sitä kautta tuhlaamaan kaikki niin kuin tienestit, mitä te viikon aikana olette tehnyt. Niin mä en suosittele sitä, mutta kaikki elää tällä omaa elämää, tee just niin kuin itse haluat. Mutta tämmönen pieni ajatuksen jyvänen vaan, että oikeesti mä toivon, että kaikki ihmiset löytäis jonkun oman jutun, missä ne haluaa kehittyä ja tulla paremmaksi. Ja sitä kautta sitten painaa hommia sen eteen, että joku päivä ne voi tehdä sitä, mistä ne itse tykkää, eikä niiden tarvii tätä lyhyttä elämää, mikä meillä on, niin ei tarvii käyttää siihen, että tekee jotain, mistä ei oikeesti välitä. Löytäkää oma juttunne. Mä en sano, että tässä kaikilla pitäisi olla kehonrakennus ja tommonen, ei tietenkään. Teette just sitä, mitä te itse haluatte, mulla se on tää, ja mä haluan näyttää teille, että tää on myös sitä, mistä mä tykkään. Pidemmittä puhetta, nyt mä avaan tän koneen ja katon, että mitä mä oikein ostan. I know that you're waiting for me like the dawn, but have some patience for the part of me that's lost. There's been 100 times when I don't recognize any of you that love me. Tänään me juteltiin Nuutin kanssa siitä, että on aika alkaa reenaamaan oikeesti kovaa, koska me reenataan, päälle kun mä oon kattonut videoita, niin mä oon huomannut, että me reenataan kuin pikku pimmus täällä. Meillä menee niin kauan aikaa täällä salilla ja jos me tehtäis tuplasti nopeammin ja reenataan triplasti kovempaa, niin me oltais 4 kertaa isompia. Jos me treenattais niinku ees niin kovaa kuin me treenataan, mutta nopeammin, niin meilläkään ei ois välttämättä ihan niin keskiverto fysiika. Niin. Mieti, jos olisi vaikka lihakset. Noniin. I am Kevin Lefroni. In this training video, I'm going to show you how to be full-blown and how I got the name the Maryland Muscle Machine. Aika vitu hyvä. Jos Elmer, sä teet 7, sä oot vahvempi. Sä oot todistetusti vahvempi. I'm fortunate enough to be able to be one of the best at my job. I'm not looking for anything special. 7.5.
It's all about never quitting and never giving up and continuing to go back and learn things new so that you can be better and continuously to grow, no matter what age you are, you know. I learned this early on when I wanted to become a professional bodybuilder. No one really taught me. I just had to keep learning. Not winning all the time, because winning isn't everything. Sometimes when you get defeated, it makes you stronger and wants to make you want to come back and work harder for it. And you respect yourself more for this. Elmer, mitä vittua sä teet? Se ei oo tekemässä. Joo, me just puhuttiin siitä, että tänään on semmonen niinku ihan järkyttävä intensiteetin reeni. Nyt mä oon hoitanut kaikki bisnekset, mulla on samalla hirveä pohjakuppi koko ajan. Mä oon tässä vittu reenattu kovaa ja kohta 2 tuntia. Jos joku mulla on parempi jaloissa kuin Elmerillä, niin mulla on isommat pohjat.